onhan se tietysti hienoa, että on uudet tilat, mutta ei toi kyllä vankilalta näytä. Kalterit puuttuu. Mulla on ollut ikävä sua. Vielä putkassa. Äiti on vielä putkassa, on. Miks? Tossa ikkunassa mä juttelin mun miehen kanssa, kun se kosi mua. Tossa ikkunalla? Tuolla ikkunalla. Vaikka ne meidät voi vangita, ei niin ei ne meidän syömiä voisi.